Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP Saipa, loppulukemat 3-0. Lähdetään liikkeelle vierasvalmennuksen kommenteista. Pekka Tirkkonen, ole hyvä. Joo, kaksi joukkuetta esitti hyvää jääkiekkoa ja kolmas joukkue siinä oli pikkasen epävarmempi tänään. Että niin. En tiedä, meidän peleissä ainakin, niin jos tuohon ensin mennään, niin huonointa tuomarointia, huonointa linjaa, mitä tänä vuonna on ollut. Että ekassa erässä kaikki mailan nostot vihellettiin ja sitten lopussa ei tullut mitään. Ja kyllä siinä kaikki hermostuu ja sekoilee sitten. Mutta itse pelistä sitten, niin kyllä meillä oli tarvittava määrä maalipaikkoja. Tänään ei niissä oltu tarpeeksi taitavia onnekkaita, että sillä muutamalla maalilla olisi varmaan pystytty kamppailemaan voitosta, mutta niin tänään kävi näin ja me ei kuitenkaan syytä panna päätä pensaaseen, että tavallaan pelattiin kuitenkin hyvä peli, kun pystyttiin niin paljon luomaan paikkoja, saatiin VIP piettyä omilta paikoilta kuitenkin ihan kohtalaisesti pois, mutta niin numerot, maalit ratkaisee ja tänään JYP oli verran parempi. Kiitoksia Saipa ja Pekka Tirkkonen ja sitten kotijoukkue JYP Jyrki Aho. Tultiin ihan hyvin tuohon peliin kiinni. Tietysti sitten tuossa pelissä tuli semmoisia ensimmäisessä erässä semmoisia jäähyjä, joka vähän sitten vaikutti siihen pelin juoksuun molempien joukkueiden osalta. Että tietysti sitä olisi toivonut itsekin, että niinku kaksi joukkuetta, jotka pelaa hyvää lätkää, niin olisi saanut pelata sitä hyvää lätkää. Toinen erä ei ollut meillä ihan niin tiivis, mitä sitä olisi haluttu sen olevan, mutta kuitenkin olen tyytyväinen siihen joukkueen taisteluilmeeseen. Tuossa varsinkin, kun tapettiin noita alivoimia tuossa lopussa. Siellä oli niin kuin isoja töitä, samaten siellä oli toisessa erässä isoja peittoja. Ja totta kai maalivahti Tarkki pelasi huippuottelun tuossa noin. Että on niin kuin, ja tietysti se pelin juoksukin johdattelee vähän. Me saatiin tärkeä maali siihen alkuun ja sitten vastustaja joutuu taka-ajoasemaan ja kärsivällisesti vastustajakin pelasi, mutta sitten kuitenkin jossakin vaiheessa sitä on kuitenkin ruvettava avaamaan ja koitettava hyökätä vähän röyhkeämmin. Ja kyllä Saipa niin kuin hyvin tuossa kolmannessa erässä röyhkeästi hyökkäsikin ja me kuitenkin kestettiin se. Ja tärkeät 3 pistettä. Tämä on tosi vaikeaa ottaa näitä pisteitä joka ilta näin kovassa liigassa kuin mitä SM-liiga tällä hetkellä on. Kiitoksia Jyrki Aho ja sitten kysymykset valmentajille. Kysytään ensin otteluvalvojalta kommenttia tuosta tuomarilinjasta, että oliko se ihan oikeanlainen? No joo, kyllä tässä täytyy valmentajien kommentteihin yhtyä, että tuomarilinja kyllä ailahteli ja jäi ottamatta ja sitten tuli kyllä useampikin sellainen hyvin helpohko jäähy ja aika mun mielestä hankalin paikkoihin 3-5 pantiin 2 kertaa, että en täysin onnistuneena enää itsekään tuomarien työskentelyä tänä iltana. Sitten kysytään Pekka Tirkkosesta. Ville Koho joutui jättämään pelin kesken. Onko vielä tietoa, että pystyykö esimerkiksi huomenna pelaamaan tai pääseekö maajoukkojen mukaan? No katsotaan huomenna aamulla, mikä on tilanne. Että iltapäivällä illalla pelataan Kärppiä vastaan, mutta ne aamulla sai tällin ja aamulla rätkeä. Ja sitten vielä Jyrki Aholta, nyt tosiaan JYPi pääsee jo tänään tauolle, niin mitäs tuossa reilun viikon pituisella tauolla tehdään? Joukkue ansaitsi tänään yhden vapaapäivän lisää tuosta ja se on, varmasti tulee muutenkin ihan tarpeeseen, että kovasti tässä on touhua meille riittänyt ja kovasti tulee taas touhua riittämään sitten myös, kun tauko loppuu ja siinä on 2 peliä ja sitten on joulut ja sitten taas mennäänkin ja rypistellään ihan tosissaan pitkiä pätkiä ja tiukalla pelitahdilla, että kyllä ne lepopäivät on tärkeitä, totta kai me harjoitellaan myös sitten siihen rakoseen. Totta kai meillä on myös taas pelaajia jonkin verran pois ja se, että akatemia pelaa, niin toivotaan silti, että me saadaan muutama pelaaja otettua tuohon meidän harjoittelurinkiin tuossa noin, että tänäänkin 2 ensikertalaista tuolla lootassa ja se on hieno asia, että joukkue myös reagoi siihen seuran linjaukseen. Eli meillä on tavoitteena, että me pystytään niitä nuoria tuomaan ja tässä on niin kuin aikaa nyt tuoda niitä pelaajia tuohon ja heitä varmasti tullaan näkemään enemmänkin, mikäli siellä akatemiassa ne otteet on näillä pelaajilla semmoisia, mitä niiden pitää olla. Ja se on hienoa, että näitä debutantteja saadaan tuotua JYP-paitaan sieltä JYP-akatemia-paidasta. Sitten muita kysymyksiä valmentajille.
Pekka Tirkkoselle 3 minuuttia peliaikaa jäljellä, 2 jypiläistä jäähyaitiossa. Miksi et uskaltanut ottaa mokea pois, olisi ollut 6-3 vastaan? Pelkäsitkö niin paljon jypi alivoimaa? No 6-3 ja 5-3 en näe siinä hirveitä eroa. Että... Onhan siinä yksi pelaaja. No on siinä yksi pelaaja, mutta niin onko se välttämättä sitten sitä, että tuo sitä tehoa siihen lisää, että me katsottiin, että 5-3 kuitenkin kyllä siinä pitää pystyä se maali tekemään. Sitä me ollaan kuitenkin harjoiteltu pääasiassa. Eikö sitä harjoitella ollenkaan sitä, että 6-3 vastaan jossain finaaleissa saattaa olla hyvin tärkeä juttu? Joo, nyt vielä kuitenkin runkosarjaa pelataan käsittääkseni tässä. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Ellei niin, Saipalle hyvää kotimatkaa Lappeenrantaan ja jatketaan hetken kuluttua tätä lehdistötilaisuutta 2 Jyppelään kanssa. Silloin paikalla Tuomas Tarkki ja Antti Jaatinen. No niin, jatketaan vasta tätä ottelun jälkeistä lehdistötilaisuutta näiden pelaajienkin kanssa, että se tarvii pelkkää kuvaa katsella ja se ei ainakaan tältä päästä mitenkään kovin häävikään ole. Paikan päällä Tuomas Tarkki ja Antti Jaatinen. Tuomas, muutama kiekko jäi tänään kiinni tuossa, jos noita tilastoja katsoo. 50 torjuntaa ja kauden 3. nollapeli. Oliko minkälainen peli maalivahdin näkökulmasta? No silloin ihan mukava, tuli tasaisesti kiekkoja koko ajan. Et, oli sellainen hyvä tatsi koko ajan päällä. Ja, en mä tiedä, ihan mukava oli pelata. Ja, saatiin siihen alkuun maaliin, niin se vähän niinku se ehkä vähän meidän peli niinku vähän liian helposti saatiin se eka maali, niin Saipa siitä pääsi sitten vähän. Me vähän löysättiin, mutta ei mitään tänään. Tarvitsee iso kiitos antaa pakeille, että muutama ripari joutui siihen välillä antamaan, niin pakit luuti hyvin sitten niitä pois. Että ei kai mitään. Semmoinen. Niin sitä joskus on aikaisemminkin puhuttu, että nuo ensimmäiset torjunnat näyttää tietyllä tapaa sitä pelin suuntaa. Sulla oli pari aika hyvää koppia siinä heti alkuun. Oliko silloin jo semmoinen tunne, että nyt tulee erittäin hyvä peli maalivahdin näkökulmasta? No Saipa pelaa kyllä tuolla. Ne heittää paljon maalille ja tavallaan osa siihen varautua. Sieltä tulee paljon kiekkoja ja sitten äijät koittaa tulla ripareille ja ohjelmaa niitä. Ja totta kai se aina helpottaa, kun saa pari hyvää siihen alkuun, niin tulee semmoinen... Tuli tänne hyvä vire siitä ja ei mitään, nyt jatkuu koko peli, et Saipa heittelee kiekkoa maalin ja ei kai siinä mitään. Niitä mitä et saa kiinni, niin ohjataan kulmiin. Niin paljon torjuntoja, oliko toi fyysisesti kuinka rankka peli tänään? No joo, aika yllättävän. En olisi uskonut, että noin paljon oli, mutta ei nyt tuntunut kauhean pahalta ainakaan. Että tossa nyt oli kuitenkin yksi päivää pelien välissä, että hyvin sai sillä lailla huilattu ja sen verran rautaisessa kunnossa, että ei nyt tommoisista pienistä väsyä. No sitten toinen mies, mikä kanssa on loppua kohden tätä kautta ollut erittäin hyvässä kunnossa ja alkukausikinhan meni ennen loukkaantumista erittäin hyvin ja tänään saldona Antilla 2 maalia. Kerro vähän tuosta ensimmäisestä maalista. Täytyy ihan kysyä, että osuuko se puolustajan mailaan se laukaus vai menikö se suoraan, koska ainakin Jani tuo Saipa maalivahti näytti, että kilvelle ottaa, mutta sitten se kilahtikin ihan toiselle puolelle maalia. Vai onko sulla tämmöinen kuin erikoinen superlaukaus, mikä muuttaa suuntaa kesken ilmalennon? Joo, semmoinen yksi, että silmät kiinni sinne päin. Ei, en mä tiedä, osuuko se. Kyllä mä kysyin joltain, että se vähän näytti, että se olisi voinut osua, mutta en itse kerännyt siinä kattoon tilanteessa sitten, että osuuko vai ei. Mutta... Tosiaan silmät kiinni ja sinne päin, että koitin ampua semmoista matalaa riparikutia, mutta ihan hyvä lopputulos. No toinen maali oli sitten kanssa tämmöinen aika erikoisen kuvion jälkeen syntynyt osuma, kerro vähän siitä. No osu mailaan siinä maali edessä ja meni siitä maaliin, että ei siinä sen kummempaa tainnut olla. Se on helppoa tuo maalintekijä elämä näköjään. No jos siinä on tyhjä maalia tollain välillä. Tänään mukana myöskin kokoonpanossa 2 uutta nuorta SM-liigadebytanttia. Mitenkään Antti sun mielestä nämä kaverit selvisi puolustuksessa ja hyökkäyksessä? Mun mielestä pelasi ihan hyvin, että ei tuossa itse koittaa keskittyä aika paljon peliin tuossa peliaikana, että koittaa itseänsä saada pidettyä siinä pelissä, että ei sillä lailla kerennyt katselemaan, mutta mitä nyt katsoo ja nyt tulee mieleen tilanne, että mun mielestä ihan hyvin pelasi, että oman ruutunsa täyttyy. Niin tuossa jossakin vaiheessa siirryit pelaamaan tuohon Ellerin ja Peverlin kenttään laitaan. Minkälaiset pelikumppanit nämä 2 kaveria on? No kyllä kai se kertoo, missä sarjassa ne pelaa, että on ihan hyviä jätkiä pelaan. Että ei, muutama vaihdon siinä pelasi, että ihan kiva siinä oli pelata kyllä. No nyt tulee tauko varmaan ihan hyvään paikkaan. Ollaan itse asiassa puolenvälin Grovissa. Käydään vielä molemmilta tämmöinen lyhyt analyysi tähän, että
30 peliä takana, ollaanko tyytyväisiä joukkueen suoritukseen ja myöskin omaan suoritukseen? No kyllä me tuolla aika kärkipäässä keikutaan, että kyllä sillä tavalla vähän kaksijakoiset fiilikset kuitenkin, että alku oli meille tosi hyvä ja sitten pieni notkahdus ja nyt on kuitenkin meidän peli mennyt parempaan suuntaan koko ajan, mutta ei tosi tasainen sarja ole ja me kärkipäässä ollaan, niin kyllähän tuohon pakko olla tyytyväinen päisiä, että ei siinä montaa pistettä ole ykköspaikkaankaan, että meillä varmasti tauko ihan hyvän paikkaan tulee saada taas harjoitella vähän ja äijät tervehtyy ja vähän huilii ja uskon, että ollaan taas vahvempi kuin pelit jatkuu taas. No joo, niin kuin Taake sanoi tuossa, että alku oli ihan loistava, että sitten tuli pieni notkahtaminen, mitä varmaan tulee kaikille joukkoille jossain vaiheessa kautta, ja nyt ollaan taas menossa parempaan suuntaan, että niin kuin Taake sanoi, että ollaan kärkikahinoissa mukana, niin eihän siinä voi olla kuin tyytyväinen. Että. Sitten kysymyksiä, kun pelaajille ei ole, kun kaikki on tyhjentävästi kerrottu, niin lähdetään joulutauon viettoon. Tämä homma jatkuu 28.12., kun vieraksi saapuu Lahden Pelikans.